Toimistolta kuuluu. Castellumin podcast työelämästä, joka muuttuu. Siinä missä mekin. Heippa ja tervetuloa jälleen kuuntelemaan Castellumin Toimistolta kuuluu podcastia. Mä oon Jenni Kivessilta ja tänään aiheenamme on taukoympäristöjen rooli. Miten kahvihuoneet, aulat, kuntosalit ja muut taukopaikat, miten ne vaikuttaa työpaikan sosiaaliseen kulttuuriin, hyvinvointiin ja tuottavuuteen. Ja en ole suinkaan yksin tänään täällä Rantatie Business Parkissa, vaan mun kanssa on täällä kaksi upeaa vierasta. Riikka Hentonen Castellumilta. Riikka pohjustaa meille tulevaisuuden työelämätutkimuksen havaintoja. Ja Compass Groupin asiantuntija Merja Olari-Sintonen. Merja tuo käytännön näkökulmia työpaikkaruokailusta ja taukoympäristöistä. Tervetuloa molemmille. Kiitos. Mennään heti asiaan pidemmittä puheitta ja aloitetaan Riikka tutkimuksen isoista linjoista. Miten tämän vuoden raportti, mitä se kertoo toimiston roolista? No, tänä vuonna nähdään selvä muutos. 83% suomalaisista toimistotyöntekijöistä pitää toimistoa tärkeänä sosiaalisen elämän kannalta. Vielä viime vuonna se luku oli vain 58%. Et kollegoiden tapaaminen on edelleen se toimiston suurin vetovoima. Jopa 2/3 sanoo sen olevan tärkein syy tulla toimistolle. Merja, miten tämä näkyy taukoympäristössä? No yleensä kuhinana tietysti toki, että tauoille tullaan ja taukotiloja käytetään paljon ja Riikka nosti nämä sosiaaliset kohtaamiset ja niiden merkityksen, niin mekin myös Compassilla, mehän ollaan siis ruoka- ja monipalveluyhtiö, niin tutkitaan aika paljon tätä asiaa myös. Meillä esimerkiksi viime vuonna tuli tämmöinen iso laaja kansainvälinen kohtaamisen voima tutkimus ja haluttiin nimenomaan sitä sosiaalisen kohtaamisen merkitystä tutkia. Ja nähdään siinä, että valitettavasti meillä on siis myös työyksinäisyyttä ja tämmöistä eristäytyneisyyden tunnetta ja se tavallaan tekeekin sen, että siis ystävät työpaikoilla on oikeastaan jopa niin kuin yhtä tärkeitä kuin ystävät työpaikan ulkopuolella. Ja siksi sinne toimistoon kyllä tullaan, koska ne koetaan myös ne ystävät ja ne sosiaaliset kohtaamiset niin kuin tosi merkitykselliseksi omalle hyvinvoinnille myös. Eli ei olla vaan niin kuin työkavereiden kesken, vaan ollaan aidosti myös oikeiden syvien sosiaalisten suhteiden parissa siellä. Joo, siis kyllä, mutta tosiaan niin kuin valitettavaa on se, että niin kuin kaikilla välttämättä ei koe, että on ystäviä työpaikoilla, mutta sitten ne, kenellä on, kokee, että sillä on todella iso merkitys. Siis yli puolet sanoo, että ne on todella merkityksellisiä niin kuin omalle hyvinvoinnille nimenomaan. Ja työnantajahan tässä pystyy tavallaan tekemään paljon edistääkseen sitä, että niitä sosiaalisia kohtaamisia syntyy ja niitä ystävyyssuhteita syntyy taukotilojen avulla nimenomaan siis. Onko se lisääntynyt se työyksinäisyys nyt tässä? On. Niin, kun katsotaan aikaa taaksepäin 5 vuotta sitten, niin onko tämä monipaikkainen ja hybridityö tuonut osaltaan sen on sinänsä kyllä, tunteen, joo. Että Toki me nähdään siis tavallaan tätä yksinäisyyden kehittymistä nyt kyllä niin kuin valitettavasti vähän niin kuin kaikissa ikäryhmissä ja sitä tekee nimenomaan nämä virtuaaliset niin kuin työskentely-, opiskelumahdollisuudet, kontaktit myöskin siellä. Niilläkin on oma roolinsa siinä siis niiden ystävyyssuhteiden, sosiaalisten suhteiden luojana. Ja nähdään merkitys tai niiden korrelaatio, itse asiassa jopa virtuaalisetkin niin kuin vapaamuotoiset kohtaamiset, niin myös korreloi suoraan esimerkiksi työhyvinvointiin tässä meidän kohtaamisen voimatutkimuksessa. Mutta kyllä niiden niin kuin sosiaalisten kasvokkaiskohtaamisten merkitys siellä toimistolla on korostunut nyt viime vuosina. Että on tämä niin kuin ollut nousu. Ja se nähdään ja se on ilahduttavaa. Mä olin itse tällä viikolla live-tapahtumassa ja kuinka ihanaa oli olla siellä järjestetyssäkin tilaisuudessa myös kohtaamassa ihmisiä kasvokkain ja luomassa uusia ystävyyssuhteita. Kyllä, ja onhan se lounastauko, niin kun se päivän kohokohta ja jotenkin miettinyt sitäkin, että voiko se tulla sitten vähän koulumaailmastakin semmoinen, että ne tauot ja varsinkin se lounastauko ennen kaikkea niin on semmoinen, että ei halua mennä yksin syömään, että pitää olla se joku kaveri siinä ja siinä vaihdetaan kuulumiset ja siinä tavallaan syntyy niitä ystävyyssuhteita, sit, kun jutellaan vähän muutakin kuin työasiaa. Joo, se on itse asiassa vähän tavallaan jännittävää, että siis suomalaisista näiden meidän tutkimusten mukaan työssä käyvistä, niin suomalaisista ja toimistotyöntekijöistäkin, niin yllättävän moni, siis jopa 39% syö yksin lounaansa.
Mutta sitten toki niin kuin yli 60% ei syö, että ne syö aina kollegojen kanssa. Ja tämä on myös asia, siis, mitä voidaan aika pienilläkin tekemisillä ja valinnoilla siellä tiloissa niin kuin ohjata, että syödään yhdessä ja saa niitä ystävyyssuhteita tai tämmöisiä suhteita rakennettua siellä taukotilot lounaspaikassa, se vaikka ihan siis vaikka pitkät pöydät tai mukavat tuolit taukotiloissa, auloissa, niin nehän edistää sitä, että pystytään helpommin kohtaamaan, spontaanimmin kohtaamaan. Ja itse asiassa niitä spontaaneja kohtaamisia niin kuin preferoidaan, että 3/4 sanoo, että mieluummin spontaaneja kohtaamisia kuin tällaisia järjestettyjä tilaisuuksia. Niin ehkä ne on silloin aidompia, että sulla ei ole jotain tiettyä agendaa siihen kohtaamiseen, vaan silloin siinä myös päästään varmaan myös vähän syvemmälle niissä jutuissa ystävyyssuhteiden kannalta ja sosiaalisuuden kannalta nimenomaan. Joo, ja siis jopa siis Suomessa toimistotyöntekijät enemmän kuin esimerkiksi Pohjoismaissa tai enemmän kuin globaalisti näissä meidän globaalissa tutkimuksessa, niin suomalaiset toimistotyöntekijät siis kokee painetta sosialisoida niissä järjestetyissä tilaisuuksissa ja osin siksi niitä koetaan myös siis vähän epämiellyttäviksi. Että esimerkiksi niin kuin järjestetyt kohtaamiset, tilaisuudet, henkilöstötilaisuudet, niin kuin tiimiaktiviteetit, työhyvinvointipäivät ja semmoiset, niin niissä aina jotenkin selkeästi halutaan, että niissä on joku hyötynäkökulma. Että se ei ole vaan se, että leikitään jotain leikkejä, jotta tutustutaan, vaan että mietitään, on se opetuksellista tai hyvinvointiin liittyvää tai jotain. Että ne on niitä järjestettyjä tilaisuuksia, mutta nämä spontaanit kohtaamiset on sitten taukotiloissa, lounasravintolassa, aulassa tapahtuvat. Kyllä. Tauoista puheen ollen, niin mennään eteenpäin. Puhutaan tauoista ja työhyvinvoinnista. Ja Riikka, mä katon sua, kun mua kiinnostaa, että mitä tutkimus kertoo näiden yhteydestä. Niillä on isokin yhteys, että selvästi nousussa on kokemus siitä, että toimisto tukee sitä hyvinvointia molemmin puolin, sekä sitä henkistä että fyysistä puolta. Että 70 suomalaisesta kokee toimiston tärkeäksi fyysisen ja henkisen hyvinvoinnin kannalta. Ja sen lisäksi 57% sanoo, että heidän toimistonsa kannustaa liikkuun. Ja nämä 57% on myös keskimäärin tyytyväisempiä siihen työympäristöönsä. Että se mahdollistaa jotain liikkumista sen työpäivän aikana, eikä pelkkää passiivista istumista. Miltä kuulostaa, Merja? Mitä tarkoittaa käytännössä? No joo, toki tässäkin me nähdään näissä niin kuin meidän tutkimusten kautta sitä ja toki meidän niin kuin, asiakassuhteiden kautta sitä että niissäkin on tosi isoja toimialaeroja, mutta tietysti nyt puhutaan niin kuin toimistoista, niin kyllä niin kuin näyttää siltä, että ne toimistot on hyvin pitkälti silleen, vähän niin kuin jopa hotellimaistumassa, että sieltä odotetaankin sit ja sellaisia asioita, jotka niin kuin tukee sitä, että sä pääset irrottautumaan siitä sun työn tekemisestä. Oli se sitten se liikunnan kautta tai terveiden välipalojen, hedelmien kautta, avulla, hyvän kahvikupin äärellä tai siellä niin kuin hyvän kestävien valintojen äärellä niin kuin lounaspöydässä esimerkiksi siellä ravintolassa. Tuo on muuten mielenkiintoinen tuo hotellistaminen tai hotellimaisuus. Mä en tiedä, mikä se oikea termi on, mutta törmätty siihen kanssa jonkun verran, että esimerkiksi kun suunnitellaan niin kun toimistotilojen näitä yleisiä alueita tai kiinteistön yleisiä alueita, niin kuin aula ja tämmöistä, niin haetaan paljon semmoista hotellimaista vastaanottokohtaa, missä ne talon asiakkaiden vieraat myös tulee. Ensimmäistä kertaa astuu siihen taloon ja sehän on se ensivaikutelma, minkä sä saat. Se fiilis ja valaistus ja tunnelma ja kaikki mikä siihen vaikuttaa, minkälaista palvelua sä saat, niin se vaikuttaa siihen ensivaikutelmaan monellekin taholle. On haettu tämmöistä hotellimaisempaa vastaanottoa, varsinkin kun astutaan kiinteistön sisään. Ja ravintoloissa ja näissä aulatiloissa haettu enemmän semmoista. Aulapalveluilla on tosi iso merkitys siinä, että miten sut kohdataan siinä, miten sut otetaan vastaan. Se luo just sen ensivaikutelman, niin kuin sanoit, ja sen kuinka ystävälliset sitten sut otetaan vastaan ja vieraanvaraisesti. Kyllä, se on se first impression manager. Niin, kun se tehdään vaan kerran. Se tehdään vaan kerran. Se on mahdollisuus kerran. Riikka, hei, tutkimuksessa mainitaan myös tuottavuus. Kerro siitä vähän lisää. Joo, ehkä sitä voisi katsoa myöskin vähän niin kuin taukojenkin näkökulmasta, että tauoilla ja taukotiloilla on suora yhteys siihen, miten ihmiset kokee oppimisen ja tiedonvaihdon. 44% sanoo, että toimistolla oppiminen ja tiedon jakaminen on helpompaa kuin etänä, mikä on varmaan ihan luontaista, että kun ollaan fyysisesti samassa tilassa, niin se hiljainen tietokin liikkuu paljon enemmän ja saattaa kuulla sivukorvalla jotain sellaista, mitä ei tulisi lähetettyä jollain muulla digitaalisella välineellä sille kollegalle.
Ja myös niin kuin taukojen aikana syntyy niitä epävirallisia keskusteluja, joissa usein ratkaistaan ongelmia ja keksitään uusia ideoitakin. Että sitä spontaania ideointia ja kohtaamista ei tapahdu välttämättä näiden laitteiden välityksellä ainakaan samalla tavalla. Joo, ei ehkä tapahdukaan niin. Ja me nähdään näistä meidän tutkimuksista, että siis niin kuin vastaajat kokee, toimistotyöntekijät kokee sen, että mitä paremmin heitä tavallaan, jos he lounaalla käy siellä henkilöstöravintolassaan tai tarjolla olevassa lähiravintolassa siinä mielessä, ja jossa ohjataan ja opastetaan terveellisiin valintoihin, kestäviin ja sun hyvinvointia niin kuin tukeviin valintoihin, niin kun he käy siellä, niin he kokevat itsensä niin kuin tuottavammaksi sen jälkeen myös. Näiden, ja toki tauot sitten on oma niin kuin asiansa. Mutta mä itse asiassa nostan tähän vielä niin kuin myös kustannusnäkökulman, koska onhan tämä niin kuin työnantajalle myös tavallaan kustannuskysymys, koska mä viittasin tuossa alussa siihen työyksinäisyyteen, niin tilastot kertoo sitä maailmalla globaalisti siis, että työyksinäisyyttä tai eristäytyneisyyden tunnetta kokevilla ihmisillä on jopa 2 kertaa enemmän sairaspoissaoloja. Niin tämähän on aika iso niin kuin työnantajalle kustannuskysymys, että tavallaan jos punnitaan siitä, että tarjotaanko henkilöstölle vaikka kerran viikossa ne hedelmät sinne taukotiloihin tarjolle tai jotain muuta tämmöistä niin kuin tiimiaktiviteettia tai yhdessä ja niitä spontaaneja kohtaamisia tuetaan, niin sehän on siis kustannuskysymys myös niin kuin tuottavuuden näkökulmasta siis työnantajalle. Niin, ja sitten siinä tulee myös niin kuin, paitsi nämä kaikki terveydelliset, tuo oli hyvä esimerkki, mitä kerroit, että kun sulla on niin kuin valmiina siellä hyvin valmistettu lounassa, voit valita siitä terveellisen vaihtoehdon aika paljon helpommin varmaan kuin siellä kotona, varsinkin jos on kiire tehdä töitä, niin se kynnys olla vähän korkeampi, sit alkaa valmistella monipuolista ateriaa itselleen. Samoin noin niin kuin terveelliset eväät, kun ne on siinä ja välipalat, ne on helposti saatavilla, niin se kynnys nauttia niitä on huomattavasti niin kuin matalampi. Ja plus, että siinä on se sosiaalinen aspekti, että siihen välipalankin ääreen, ei pelkästään sen lounaan ääreen, vaan sinne kahvihuoneeseen sen välipalan ääreen, niin keräännytä, plus että siellä vaihtuu sitä hiljaista tietoa, jota ei välttämättä vaihdu kovinkaan helposti etäyhteyksien kautta. Että tässä on hirveän monta tulokulmaa ja aspektia, mitkä tukee sitä työhyvinvointia ja työssäjaksamista ja palautumista ja taas sitä kautta myös sitä tehokkuutta. On. Ja otan tuosta kiinni sillä tavalla, että siis toki tälleen ehkä näin aika ruuhkavuosia elävälle, niin semmoista arjen helpottajat, eli se, että joku on sulle niin kuin miettinyt valmiiksi sen hyvän lounaskokonaisuuden tai sen tauon, vaikka ne erikoiskahvit tai jotain siellä ja ne hedelmät, niin tekee tavallaan mun puolesta niitä terveellisiä valintoja, niin sehän on aivan ihana, että joku helpottaa mun elämää sillä tavalla. Mutta sitten mä nostan toisen, on sukupolvi Z, siis nämä meidän nuorimmat työntekijät. Niin me nähdään se tästä niin kuin tutkitun tiedon avulla, että heille ensinnäkin niin kuin odotukset on aika korkeat sille, että työnantaja tukee ja opastaa, ohjaa heitä tekemään terveellisiä valintoja, järkeviä valintoja. Myös tavallaan tämähän on kustannuskysymys, jos ajatellaan tämän päivän niin kuin, taloudellisiakin trendikehityksiä. Mutta sitten se toinen on just se että nuoret, yhä nuoremmat niin kuin tavallaan rytmittää päiväänsä tällaisten pienten aterioiden avulla. Että he jopa niin kuin suunnittelee tai ajattelee sitä päivän kulkua, ja me kutsutaan tätä välipalaistumistrendiksi. Ja sitähän tukee kaikki, niin kuin, tavallaan niin kuin koko sen valikoimanhan kannattaa tukea tietenkin sitä, että ne on myös sit terveellisiä valintoja tai järkeviä, ja ne antaa energiaa, jotta sä voit olla tuottavampi. Ja jaksat sosiaalisoida ja sillä tavalla luoda niitä ideoita sitten yhdessä. Riikka, tämän vuoden tuloksista, sieltä löytyy yksi yllättävä löydös ja se löydös liittyy toimiston käyttöön vapaa-ajalla. Joo, tämä oli uusi kysymys tämän vuoden tutkimuksessa ja sielläkin lähes 70% suomalaisista suhtautuu myönteisesti ajatukseen käyttää toimistoa myös työajan jälkeen. Ja erityisesti nämä nuoret, mistä äsken just puhuttiin, niin näkee toimisto myös paikkana, jossa voisi järjestää afterworkia ja opintopiirejä ja harrastuspiirejä ja jotkut jopa niin kuin lasten kutsuja. Tämä oli mielestäni yllättävä kysymyskin sinänsä, että sitä toimistoa voisi hyödyntää sitten muutenkin ja samaten niitä yleisiä tiloja myös jotenkin muuten kuin siihen työkontekstissa. Toimisto ei ole enää pelkästään toimisto. Merja, minkälaisia ajatuksia tämä herättää?
Joo, tämä on ehkä varmaan siitä hotellimaistumisesta niin kuin ehkä sit hyvä esimerkki. Ja me kanssa niin kuin nähdään kyllä, että tosiaan se ei ole välttämättä se lounas, ehkä lounaskaan ei välttämättä aina enää ole se 11 ja 14 välillä, mitä me ollaan niin kuin perinteisesti ajateltu, vaan se just niin kuin ehkä vähän muokkaa muotonkaan ja pitää olla niin kuin sitä valikoimaa sillä tavalla tarjolla, että se näiden varsinkin nuorempien sitä niin kuin arjen rytmittämistä aterioiden avulla niin tukee, mutta sitten myös me nähdään, että niin kuin aamulla, niin kuin siis aamuilla ennen työaikaa on potentiaalia luoda niitä tukea, sosiaalisuutta tukea. En nyt ehkä järjestäisi omia yksityistilaisuuksia heti aamun siellä toimistolla, mutta miksei? Voisi olla sellaistakin. Ja sitten afterworkilla tai työajan heti jälkeen on selkeä myöskin tietty kysyntäpaikkaansa. Muutoin meillä niin nähdään, että työpaikan tai työnantajan järjestämiin tilaisuuksiin ei haluttaisi tavallaan ehkä nyt niin just tai työajan niin kuin ulkopuolella kauheasti tulla. Mutta nämä yksityistilaisuudethan on ihan hyvä mahdollisuus sit hyödyntää niitä tiloja, jotka muutoin ehkä sitten jäisi vähemmälle käytölle. Kyllä. Mitä te ajattelette tästä, että jos siellä työpaikalla vietetään aikaa sen työajan jälkeenkin, niin onko siinä vaarana, että se työpaikka alkaa sitten hiipiä sinne vapaa-ajalle liikaa? Vai ollaanko me ihmiset niin fiksuja, että me osataan sitten vetää se raja, että jos sitä työpaikkaa, tiloja, toimistoa käytetään vapaa-ajan ohjelman järjestämiseen, että se on selkeä? Jotenkin spontaanisti voisi ajatella, että pystyy niin kuin tuossa tilanteessa, että jos sä käytät se toimisto johonkin muuhun tarkoitukseen kuin sitten se, että jos sä teet niitä etätöitä siellä himassa, niin silloinhan se on vaikeampaa katkaista se, että milloin se työpäivä alkaa ja milloin se päättyy. Et silloin on helpompi mennä siihen koneen ääreen, mihin vuorokauden aikaan tyyliin tahansa. Et ehkä tuossa on helpompi jaotella se lokeroida se on selkeämpi. Niin. Vaikka se jatkuu siellä, mutta se ei ole kuitenkaan samanlaista, mitä se on etätoimistolla päivittäin. Nämä on yksittäisiä mahdollisia päiviä, jolloin siellä ollaan, joten ehkä se ei ole niin vaarallista. Ei. Ja koska me ollaan suomalaisia, me ollaan puhuttu jo paljon niistä taukohuoneista, mutta nyt me puhutaan vielä erikseen kahvista. Niin Riikka, kerro, mitä tutkimuksessa jälleen tänäkin vuonna nousi kahvista esille? Tänäkin vuonna kahvi on noussut esille, ja koska tutkimukseen osallistuu siis suomalaisten lisäksi ruotsalaisia ja tanskalaisia, niin eroamme näistä pohjoismaisista kollegoistamme sen verran, että suomalaisissa kahvi on elinehto suurin piirtein. Ja se on se, nousee aina se, jos se ihan ykköseksi, niin se on aina siellä top 3 niistä palveluista, mitä arvostetaan siellä toimistolla ja työympäristössä, pysäköinnin jälkeen toki, mutta kahvi tulee siellä kyllä ihan top 3. Ja tietysti tämä on vähän tämmöinen hauska pieni yksityiskohta, mutta onko siinä sitten kyse niinkään itse siitä kahvista kuin enemmänkin siitä kahvitauosta, jotka on just niitä hetkiä, jolloin syntyy nyt luontevia keskusteluja, ystävyyksiä ja ehkä niitä uusia ideoitakin, että ehkä se käännetään se katse kahvista vähän poispäin. Joo, kyllä meillä tosiaan kanssa 35 000 työssä käyvää vastannut ja 2000 siis Suomessa, 2000 otanta meillä, niin kertoo työssä käyvät, että siis ja suomalaiset on tässä niin kuin ainoita, jotka kertoo, että siis 90 kuulemma tai vasta niin kuin tutkimuksen mukaan kertoo juovansa jotain kuumaa aina tauolla. Ja se on se sitten kahvi tai tee. Mutta erikoiskahvit, niin kuin tuossa mainitsin aikaisemmin, niin erikoiskahvit tietysti nousee nyt ehkä semmoisena vähän sellaisena hifistelynä vähän luksus. Se on sitä arjen pientä luksusta siihen. Niin se on sitä eskapismistakin toivotaan tavallaan, että sä pääset sieltä sun niin siitä kaikista niistä työtehtävistä vähän irti. Niin sitten tämmöinen pieni aika makea juttu siihen voi tuoda sitä mielihyvää sit myös, mutta varmaan paremmin ystävän kanssa nautittuna. Kyllä, ja pääsee sitä kodin mokkamasterin muitakin tuotoksia kuin sitä. Kiitos Riikka ja Merja. Tänään me opittiin tosiaan, että taukoympäristöt, ne ei ole vaan paikkoja, joissa hengähdetään, vaan ne on niitä toimistojen sydämiä ja ytimiä. Siellä rakennetaan kulttuuria, solmitaan suhteita ja lisätään työhyvinvointia ja sitä kautta myös tuottavuutta. Hyvin suunnitellut tilat, monipuoliset taukotilat ja liikkumiseen kannustava toimisto, niin ne voi olla työntekijöiden sitoutumisen ja jaksamisen ja innovatiivisuuden avaimia. Tuleeko tähän vielä teille jotain
kommenttia vai nyökyttelettekö vaan? Nyökytellä lähdetään kahville. Kyllä, mutta siis että onhan se tosiaan osoitus tietysti myös, että työnantaja arvostaa henkilöstöään, haluaa panostaa hyvinvointiin ja tietysti niin kuin mainitsin tuon kustannusnäkökulman, niin onhan se myös tuottavuudelle suora yhteys. Kyllä. Kiitos osallistumisesta tähän mukavaan keskusteluhetkeen ja kiitos myös kuuntelijoille, että annoit aikaasi Toimistolta kuuluu podcastille. Muista pitää taukoja ja nauttia niitä kahveja ja arvostaa pieniä hetkiä siellä työpäivien lomassa toimistolla. Seuraavassa jaksossa me mennään enemmän käytännön tasolle. Kuinka suunnitella toimistoja ja työympäristöjä strategisesti niin, että huomioidaan myös ne viihtyvyystekijät ja myös näiden tärkeiden taukojen merkitys sekä miten viedään läpi tilamuutosprojekteja ja ennen kaikkea miten johtaa niihin liittyvää muutosta viisaasti. Olkaahan kuulolla, pian tulee uusi jakso jälleen. Toimistolta kuuluu Castellumin podcast työelämästä, joka muuttuu. Siinä missä mekin.